Morjesta vaan kaikille ja hauskaa juhannusta. Lähdin tässä koiran kanssa kävelemään ja meinasin, että testaan tätä GoProta samaan aikaan. Mulla on se järkkäri edelleen korjauksessa ollut kohta 2 viikkoa, eikä ole mitään siitä kuulunut, mutta mulla on vahva luotto, että se tulee sieltä vielä ennen Lapin reissua, johon on noin 3 viikkoa aikaa. Päivitelläs vähän kanavan kuulumisia, eli joo, mulla on järkkäri rikki ja siitä on ulkoinen mikrofoni portti rikki, se mihin se ulkoinen mikrofoni työnnetään. Huomasin sen silloin, kun tein sitä viime videoa, sitä rännivideoa, että nyt ei ole kyllä loppujen lopuksi, kauanhan mä sen kanssa taistelin monta päivää, niin huomasin, että ei ole kaikki ihan kohdallaan, kun en saa millään sitä repivää tuulehuminaa pois. No, se on nyt korjauksessa ja tulee sieltä sitten. Mulla on toi, millä mä nyt kuvaan, niin on tommonen Jeesuksen aikainen GoPro Vitonen. Se on periaatteessa ihan ok kamera, se kuvaa 4K:ta, mutta silloin kun on 4K päällä, niin siinä ei toimi ollenkaan kuvavakautus. Ja sitten se vie ihan hirveesti akkuun. Mulla on tossa aikamoinen viritys. Mulla on lisäakku tossa telineessä kiinni ja sitten myöskin kävin ostamassa ulkoisen mikrofonin, eli oliko toi nyt sitten Röden videomikro. Tää on niinku semmonen jonkunnäköinen varasuunnitelma, että jos se kamera ei tuu sieltä huollosta, niin saan kuitenkin sitten kuvattua videota. Mä olisin ehkä jopa ostanut uuden järkkärin, mutta tällä hetkellä ei saa mistään järkkäreitä. Ne on kaikki käytännössä semmoset, mikä olisi ollut niin kuin järkevä, niin ne on loppu. Komponenttipula ja ihmiset on ihan hirveästi alkanut kuvailemaan ja tollain, varmaan johtuen koronasta. Sitten ostin tossa lisäakun jo sille järkkärille, sitten mä ostin laturin, ne tuli ihan ok. Sitten mä ostin tommosen 512 gigasen muistikortin ja sen nyt matkahuolto onnistunut hukkaan. Ei hirveesti naurata. Mä tos yritin ensi matkahuoltoon eilen soitella ja puolisen tuntia melkein oli puhelimessa, kuuntelin musiikkia ja sitten kun soitin myöhemmin uudestaan, niin sain kaveri sieltä kiinni ja se on se perinteinen selittelyn perä, kunnes mä sitten sanoin, että ihan oikeasti en mä ole ensimmäistä kertaa tässä tilanteessa, että te olette hukannut sen, että nyt vaan hakemaan, että kokemuksesta tiedän, että mitä kauemmin menee aikaa, niin sen epätodennäköisempi on sen löytäminen. Sitten kun mä otin sen kortin Ruotsista, niin kuin mä olen puhunut näistä moneen kertaan, että kotimainen kivijalkakauppa on kaikkeista paras, vaikka se on ehkä vähän kalliimpi. No tässä oli aika iso hintaero ja sorrui sitten Ruotsista ottamaan sen. Niillä on täällä varasto Suomessa, mutta sitten matkahuolto onnistui sitten hukkamaan. Eli kun mä alan tekemään reklamaatiota, niin siinä menee sitten taas Ruotsista englanniksi sitä ja varmasti sähköposti oli ainoa, niin saa katsoa mitä tehdään. Että täytyy vaan sitten suosilta ottaa jostain muua uusi muistikortti. Mut semmoista. Koitan tässä nyt saada sen telttapaikan. Vaikka tämän kameran kanssa, niin sitä kantoa revittyy jossain vaiheessa pois, koska syksy lähestyy taas ja
Ja edelleenkään mulla ei ole sitä telttapaikkaa valmiina. Mun täytyy sinne tehdä kottikärryillä tie, että mä saan sitä hiekkaa sitten. Ja kyllä siinäkin menee aikaa. Ja sitten tulee kullankaivuvideo. Mulla on tosta kultahommasta nyt vähän niin kuin ajatuksia, että ei jäisi pelkästään yhteen videoon. Ehkä jo Lapin kultavideohommat jää yhteen kertaan, kun bensat maksaa tällä hetkellä varmaan lähemmäs 900 edestakas matka, niin ei noit sit vaan pysty normaali duunarini tekemään tommosella isolla bensa-autolla noit reissuja. Mut katsotaan nyt, että mitä tästä tapahtuu, mut sitten olisi niinku täällä etelässä ehkä ajatuksia siitä, että mitä mä touhuaisin. Semmosta. Rouva tulee kohta hakemaan meidät tuolta tien päästä ja lähdetään uimaan, tai siis koira menee uimaan. Katsotaan, jos mä sieltä saan jotain kuvattua vielä, jos siellä on paljon muuta porukkaa, niin mä sit viitti kuvata. Mutta tämmösiä olisi niinku kanavalla. Jees. Ei muuta kuin hei, seuraavaan videoon. Moro.